Moritteista tyypit. Otetaan tähän väliin nyt niin arvosteluvideo ja meiltä pyydettiin niin biisi arvostelua, joten nyt on sen vuoro. Biisin esittäjänä toimii tämmönen humpparock-bändi nimeltään Kakkupojat. Never heard. Kakkupojat. Aika jännä nimi niin bändille. Ihmettei linnakundit. Mutta no, joka tapauksessa. Mä yritin heistä niin etsiä tietoja. Ja heillä on omat kotisivut, jossa sanottiin ainoastaan, että niin, he on niinku bilebändi, jotka saavat niinku tanssialat liikkeelle. Heidät voi tilata bileisiin kuin bileisiin. Heidän Facebook-sivuillaan profiilikuvassa niinku 4 kaverusta. Elikkä 4 miehen kokoonpanolla ja todennäköisesti kotoisin Turusta. Heidän omallani YouTube-sivuillaan on 5 biisiä, mutta keikkavideoita löytyy kyllä YouTubesta varmasti jonkun verran. Tai joka tapauksessa biisi, josta meiltä pyydettiin arvostelua. Ja huomasitte tässä musavideossa haitarikaverin 5. henkilön todennäköisesti vierailijana, koska tämä musavideo on ainoa, missä kyseinen kaveri ylipäätänsä edes näkyy. Kaikissa muissa on nämä 4 kaverusta. Tai niin, sitten itse biisiin. Aloitettapa itse asiassa biisiin niin pluspuolilla. Ensimmäinen plussa. Kokonaisuuteen nähden yllättävä alku. Alkaa rauhallisesti ja sitten niin lähtee käyntiin. Juhlittiin auringon nousu. Kitara soi ja mun sydämeni on. Tää on siis kevyemmän musiikin ystäville suunnattu. Ja no bilebändi, niin ei niiltä voi sinällään mitään raskaampaa odottaakaan. Mutta niin, heidän musiikkinsa on tosi rytmikästä ja siinä on tempoa. Josta tulee se toinen plussa. Tahdon vielä kerran elää sen hetken. Sitten kolmas plussa. Laulutapa oli sovitettu biisiin tosi hyvin. Istu siihen, kuin nenää päähän. Heitä pois kaikki huolet ja murheet, nyt antaa mennä vaan. Ainoa miinus omalla kohdallani on tuon laulajan niin käheänpuoleinen ääni kertsissä, kun laulaja niin nostattaa niin sävelkorkeutta, niin ääni menee aavistuksen niin käheäksi, tai jonkun verran niin käheäksi. Anna laulun raikaa, koko yön aikaa, vielä mallia nostetaan. Se ei paljoa haittaa. Todennäköisesti se niin kuuluu siihen kokonaisuuteen, tai se on osa sitä laulajaa, mutta kyllä se siinä ihan hyvin niin istuu. On itse asiassa niin tosi hyvä ja kuunneltava biisi humpparokiksi. Mutta tosiaan niin rytmitys ja tempo on se, mitä mä pääasiassa niin kuuntelen kokonaisuudessaan siitä biisistä. Ja sitten on se, miten hyvin laulu on sovitettu biisiin. Tässä ne kaikki oli tosi hyvin kohillaan. Joten ei mitään valittamista. Kokonaisuudessaan annan biisille 3 tähteä. Jos kiinnostuitte tästä bändistä kuin Kakkupojat, niin vierailkaa ihmeessä niin heidän kotisivuilla ja näin. Jos on juhlatiedossa ja näin, niin miksi ette niin tilaisi heitä sinne? Sitä vartenhan bändi on perustettukin. Tosiaan en löytänyt niin tietoa, että kuinka kauan aikaa he ovat olleet toiminnassa, mutta niin parit ensimmäiset biisit, toista biisiä en muista nimeltä, mutta toinen oli justi se, että mä annan laulun raikaa, niin ne on julkaistu jo 3 vuotta sitten, eli on nämä muutama vuoden niin olleet toiminnassa. Mutta no, tässäpä oli tämä biisiarvostelu. Tällä kertaa kommenttikenttään, jos on joku elokuva tai biisi,
mistä haluatte arvostelua, niin katsotaan mitä voidaan arvostella. Tykätkää tästä arvostelusta ja tilatkaa meidän kanava. Me palataan taas seukkivideossa jälleen juttuun. Se on siihen asti. Morjens!